että possut pienessä on. Siellä on kanoja. Mitä Emma possu sanoo? Mitä se sanoo? Possu. Aisha. Juola. Niin se on siellä rapakossa siellä. Juola. Mitä se Emilia oot miltä possuista? Ei tätä ikinä. Mitä siellä on, Emma? Kato, ei ole valjuhana, no kun tää tulee hakee. Niin se taitaa ottaa aurinkoa se. Miksi ottaa aurinkoa? Nyt tuli hevonen. No mennään katsoa. Kuka tuolla on? Mikä? Mikä Emma siellä? Onko pupu? Noniin. Tänne päin, tänne päin. Mummu kattoo tuolla pupua. Se kattoo vaan pupua. No niin, sinä oot temppuradalla. Kiipetkö kiven päälle? Noniin. Noin. Sitten seuraava. Niin, otetaan tää este on korjattu. Noniin, estemies on siinä. Hyppy. Hyvä. Oi! Katoppa. Kolari tuli kehästä. Nyt se Emma ei ole täällä. Mitä Emma teet? Hyppäätkö sinä? Hyppäätkö? Noniin. Esillä käsi. Noniin. 1, 2, 3. Ja hyppy. Hyppä, hyppä. Hyppä, hyppä. Uhui, hyvä. Tässä. Laula Emma ihahaa. Ei kyllä. Veti. Jännäksi.